hiljaisempaa kuin pitkään aikaan, mutta tämä hiljaisuus ei ole lempeää, se on tiheää kuin savu, joka jää leijumaan ilmaan tulipalon jälkeen. Istun kivellä vanhan metsän laidalla ja katselen varjoja, jotka venyvät ympärilläni pitkinä ja vääristyneinä. Päivä taipuu iltaan, mutta sillä ei ole merkitystä. Kuvittelin joskus kuuluvani johonkin ihmisten keskelle heidän tarinoidensa lomaan. Mutta se oli harhaa, he eivät nähneet minua, eivät kuulleet, vaikka olisin huutanut. Olen kantanut mukanani painoa, jota en ole koskaan täysin ymmärtänyt. Jokainen askeleeni on tuntunut ikään kuin lainatulta. Jäljet maassa eivät ole tuntuneet omiltani, vaikka olen niitä katsellut. En enää muista, miltä kevyt olo tuntuu. Sieluni kahleet ovat olleet aina siinä, tiukasti kiinni, eikä avainta ole ollut. Jäljelle jäi vain tyhjyys, kylmä ja musta kuin talviyön taivas. Mutta tänään jokin on toisin. Tunnen sen kuin repivän tuulen niskassani. Perkeleet karisevat yksi kerrallaan, putoavat kuin syksyn lehdet jalkoihini. En tiedä mistä tämä rohkeus tulee, mutta otan sen vastaan. Nostan katseeni taivaalle, joka alkaa hitaasti kirkastua. Tarinani ei ole kaunis, ei sellainen, jonka joku haluaisi kehystää. Se on täynnä pelkoa ja hämmennystä, ulkopuolisuuden hetkiä, joissa olen ollut vaiti. Mutta se on myös todiste siitä, että olen selvinnyt, että niskastani irronneet perkeleet eivät ole olleet minun omiani, vaan varjoja, jotka aika on pyyhkinyt pois. Ehkä se riittää. Ehkä se riittää.